siinä menivät keksit. Ota tästä! Jostain syystä ruoka ei nyt vedä oikein puoleensa. Meillä päin taistellaan ruoasta. Syödään mitä milloinkin saadaan. Vai nähdään? Niin, no, täällä päin meillä on tapana puolustaa toisiamme. Tiedätkö kultaista säännön? Karman! Sähän olit se tyhmä. Tuo oli tyhmintä, mitä olen kuullut. Ja täällä sä oot hienossa asunnossa syömässä lämmintä ruokaa. Omasta ansiostasi. Sä pelastit Codyn. Onko se yhä tyhmää? Ota tuosta. Kiitti. No? Liian aikaista sanoa. Hän ei ole niin pelottava kuin luulin. Ei, voisko jo herätä? Hän on paha. Anna pikkusormi, hän vie pernan. Mä en usko tohon. Kohta uskot. No niin, tässä ollaan. Viimeinen tarkistus ennen terveen papereita. Haavat ovat melkein kokonaan parantuneet. Haluan vain testata pari asiaa ja sitten... Teidän häkistä valtion vankilaan! Tehdäänpäs nyt te kokeet. Nosta tankoa niin lujaa kuin voit, mutta jos johonkin sattuu, lopeta. Joo, me lasketaan sulle vaahtokylpy ja hierotaan vähän. Okei, istu vain siinä. Mun on laskettava voimakenttä. Onko se okei? Odotin häneltä jo enemmän lihasvoimaa. Massaa on, mutta pidetään häntä vielä pari viikkoa varmuuden vuoksi. Painetaanko vaipat kans ja annetaan samalla tuuttipullo? Hiljaa! Tai siis, kuinka vanha sä ees oot? Viikko sitten koeputkesta tullu? Eihän painosteta pikkusta liikaa! Raph, mitäs teet? Kunnossa hän kyllä on! Tiesin, et huijasi! Esitit pentua voidakses hyökätä myöhemmin! Oho! Luuletko olevasi fiksu, että tiedät mikä mä olen? Sä et ymmärrä musta mitään! Mutta ei se väliä. Mä olen pelkkä hirviö. Mitä sä puuhaat? Mulla on sulle jotain. Mestari Tikula on tarina. Kerran skorpionin tarvitsi päästä joen yli. Hän pyysi sammakkoa kuljettamaan selässään. Sammakko kysyi, mistä tiedän, ettet pistä minua? Skorpioni lupasi olla pistämättä häntä, joten sammakko otti sen selkäänsä. Puolessa matkassa sammakko tunsi piston selässään. Skorpioni pistänyt häntä. Pian myrkky vaikutti ja molemmat alkoivat upota. Sammakko kysyi, miksi teit sen? Nyt me molemmat kuolemme. Ja skorpioni sanoi, tein sen, koska se on luontoni. Uskon, että useimmat ihmiset tarttuvat tilaisuuteen olla niin hyviä kuin voivat, miettimättä. Huomenna sinä saat valita, lähdetkö valtion vankilaan vai jäätkö luoksemme. Ja miksi tekisin niin? Selvittääksesi, oletko skorpioni vai kilpikonna? Thank you.
tapahtuu tänään? Hyvästi turvalukot ja hyvästi kilpparit. Se varmaan vaivaa sua kovasti. Epävarmuus. Sisälläsi myllertävä konflikti. Pää täynnä raskaita asioita. Tiesitkö? En ollut varma mitä aiot, jota järjestin kokeen. Jotain läpäissyt. En tiedä vielä. Voit yhä valita. Käänny ja palaa Labraan. Ja huomenna puhumme tulevaisuudesta. Niin kuin lupasin. En tee sinulle mitään, mutta näen silmistäsi. Sinulla on kysymyksiä siitä, kuka olet, ja ehkä voimme vastata niihin yhdessä. Tiedän jo, mikä olen. Olen Skorpioni! Selvä. Lopetetaan tämä sitten! Suojat ovat alhaalla. Peloton johtaja onnistui. Hyvät herrat, kurjaa nähdä teidät taas. Saanko tarjota virkistävää juomaa? Kahvia, teetä? Tai vähän tätä. Mitä tapahtuu? Onhan kahvi kofeiinitonta. Täällä päin meillä on tapana puolustaa toisiamme. Meillä päin taistellaan ruoasta. Syödään mitä milloinkin saa sinulle. Voit valita. Ei se tarvitse mennä näin. Idiotit, arvottomat biologiset roskat. Hei, se tarvitsee. Kaikki odottivat meitä. Mitä suunnitelmalle tapahtui? En minä tiedä. Tein oman osani, te törpöt. Häivytään täältä. Tämä on ansa. Vauhtia, Pentte! Mä voin tuhota sysäimet. Anna mennä. Se on ohi. Hetkeksi. Kerran hirviö, aina hirviö. Niin kuin mestari Tikun tarina Skorpionista. Raph, onko mä kertonut vihaavani sitä tarinaa? Te siis palasitte. Löyhkäten taas tappio. Miksi en ole yllättynyt? Toivottavasti tukehdutte siihen. Et sä ennen tehnyt näin. Se on jakamista. Kokeile joskus. Se on jakamista.